Se on taas kevää. Erämaan vietti yrittää vapaana ja viljelijä. Linnuilla ja muilla elukolla on kova tohinen juoksupää. Ja kova tohina se on itselläkin. Pitäis päästä tuo joen yli ja makkaran paistoon. Huomasin aamulla, että jääkaapin perällä köllöttää yksinäinen rillimakka. Ja sehän iski heti peleko, että jos se limottuu sinne ja sotkee koko kahvan. Näiltä kohin joen ylittäminen näyttää aika vaikealta, vaikka ei nyt toki mahdottomalta. Parempi silti katella alavirtaa tai palata maantielle joku 100 metriä ylöspäin. Eihän tuo kovin erähenkinen ratkaisu ole, mutta kelepaa paremman puutteessa. Taitaa olla kelekkareitti, joka menee tässä maantien ja Rauhojoen välissä. Tässä on vähän matkan päässä laavuri, jossa olen joskus käynyt katselemassa ja vähän muutakin touhuamassa. Maantien kohina kuuluu laavulle selvästi. Ja tännehän pääsee vaikka linja-autolla. Ja melko varmasti vielä poiskin. Ainakin jos ei ole sajekkelit. Tämä onkin harvinaisen nätti paikka laavu. Vattunkijoki tekee tässä pienen poukan, joka nyt vielä näyttää olevan jäässä ja hyhymässä. Pahin tuluva on kuitenkin jo laskussa. Ja pian tässäkin pyörii joutenta ja muuta vesilintua. Kunhan vaan pääsevät ruokansa käsiksi. Ja jos ei ole ihmiset niitä liian pahasti häirittämässä. Sitähän ei koskaan tiedä. Tie- ja kelekkareitin läheisyys täällä tuntuu ympäri vuoden. Sit on kaikenlaista kulkijaa ja sotkia. Mitähän liet tuohonkin pyyhitty, kun on pitänyt oikein nortilla helpottaa aistien tuskaa. Ja parraimmat on nostaneet pyyhkeensä puuoksille kuivumaan. Voimansa tunnosahan ne on äkistelleet. Niin että laavukin on saanut osansa. Onkohan kelekalla russautettu penkin päähän? Ja tuonne laavun taakse on talvella puristettu semmosia pötköjä, joita ilkeä etes näyttää. Eikä on nostettu pyyhkeitä kuivumaan. On tämä silti suht siivosti pielty paikka, niin että täällä voi hyvin makkaran paistaa ja muutenkin oleskella ja nauttia olostaan. Ihmiset ei vissiin niin hyvin tiedä tätä paikkaa. Kävijöitä on kuitenkin vähänlaisesti. Tuosta minä olen pari kertaa lähtenyt kumivenneellä melomaan Rauhanjokia kohti. Siinähän on könkäitten välissä se vaattunkilampi, jossa kanssa olla melko rauhassa. Vaikka johan sielläkin mökkejä on, mutta rantapuskien suojassa, niin ettei niistä ole paljon haittaa. Mutta sitä minä kyllä toivon, että ihmiset ei sotkisi paikkoja roskille. Polttaisivat paikka nuotiossa ne, mitkä poltettavaksi kelepää. Polttojätteeksihän ne menee jätehuollonkin kautta. Mitään alumiinia ei nuotion kuitenkaan passaa laittaa. Niistä tulee lähtemätön siivu. Alumiinihan onkin sitten moneen eväspussi ja mehupurki sisäkalho. Niin että tarkkana siinä pitää olla. Ja mitä ei voi polttaa, niin sen voi viedä mukana.
Ainakaan sitä ei kannata tunkia sammutusvesisankoon haitolla. Tuohon ei enää vettä mahu, ja kuka tuommoisia ilkiä siivotakka. Ja kun ei ole vettä, jää nuotiot sitten kyteemään. Ja kuivalla kelillä sitten voi tulla melkoinen vahinko. Mutta kiitoksia kumminkin, kun jaksoitte tämänkin marmatuksen katella. Enempikin olisi voinut sanoa, mutta olko nyt tällä kertaa. Eläkää siivosta.